Lehikoinen. Tässä on pukuhuone, mihin saat jättää tavarat. Kiitos. No niin, sä tulit tänne mammografiakuviin. Sä oot saanut sun lääkäriltä lähetteen. Kyllä. Ootko raskaana tällä hetkellä? En. Elikkä, onko kuvattu koskaan aikaisemmin mammografiaa? Ei ole. No niin, mä kerron kohta, mitä tässä kuvauksessa tapahtuu. Niin sä voit tässä pukuhuoneen puolella riisua ja tulla sitten sen jälkeen tänne kuvaushuoneen puolelle. Okei. No niin, sä oot valmis. Kyllä. Hyvä. Elikkä me otetaan niistä rinnoista yhteensä 4 kuvaa tässä mammografiassa. Ja se tapahtuu sillain, että pistetään napakkapuristus siihen rinnan päälle. Se on ihan sillä, että saadaan laadukas ja hyvä kuva siitä rinnasta. Okei, sattuuko se? Se tuntuu napakalta, mutta ei pitäisi sattua. Kuvanotto kestää semmoisen 10 sekuntia. Joo. Ja sitten se puristus lähtee siitä automaattisesti. Ja tämä kuvaus, kun me otetaan niitä 4 kuvaa, niin kestää suunnilleen sen 15 minuuttia. Okei. No niin, eli lähdetään ottaa tätä mammografiakuvaa. Joo. Eli nojaat sitä laitetta vasten. Noin. Ja tässä kuvassa me saadaan samalla tuota kainaloa ja koko rinta näkymään siinä kuvassa. Ja mä lähden pistämään puristusta. Ja muista hengittää normaalisti ihan koko kuvauksen ajan. Ja näin. Hyvä. Ja mennään ottamaan kuva. No niin, eli kaikki 4 mammografiakuvaa on onnistuneet. Mä lähetän ne tosta eteenpäin. Meidän radiologi katsoo kuvat. Ja jos on tarvetta tehdä vielä jotain lisätutkimuksia, niin tehtäis ne tänään myös. Okei, selvä. Ole hyvä, saat pukea päälle ja käydä sinne meidän aulaan odottamaan. Selvä, kiitos. Mammografia on rintojen röntgenkuvaus. Sillä selvitetään mahdolliset syöpäkasvaimet rinnoista. No, mammografiaa ennen on hyvä varata vanhat kuvat, tilata, jos olet käynyt yksityisellä aikaisemmin kuvauksissa. Ei tarvitse muuten valmistautua. Mammografia on helppo ja nopea tutkimus. Rinta puristetaan kuvauslevyyn vasten sillä, että saataisiin sitten laadukas ja hyvä kuva rinnan sisällä olevasta tilanteesta. Radiologi saattaa pyytää mammografian lisäksi myös ultraäänitutkimuksen. Siinä tulee geeliä iholle ja radiologi sitten katsoo ultraäänen avulla ja rinnat läpi ja kainalot. Kudosnäyte saatetaan ottaa, jos rinnassa on jotain poikkeavaa. Tehdään paikallispuudutuksessa. Tutkimusten jälkeen on hyvä varmistaa, että on varattu aika omalle lääkärille, joka sitten kertoo tuloksista.